Nyt on porukalla alkanut kesälomat ja maalta lähdetään kokeilemaan, että saataisiko me tästä rannasta ahventa tai haukea. Siinä on tommonen hyvä tyynialue, virranreuna, mihin kerääntyy ahvenet ja hauet ja kuhat ja särkikalat. Tässä nyt on semmonen juttu, että tähän pääsee kesäkuun puoliväliin asti. Sä voit mennä tälle alueelle kalastaa rannasta. Punttia sitä saa heittää. Sitten jos sulla on vene, niin sä voit mennä tuohon. Mutta rannasta virvelillä uistinta, oliko se jokin elokuun loppuun asti, niin se on kielletty. Mutta nyt 2 viikkoa meillä on aikaa kokeilla sitä. Ja siinä on semmonen hyvä paikka. Siinä ei oikeastaan kukaan kalasta tässä. Soutuporukka pyörii tuolla kauempana ja sitten kun heitään punttia, niin se heitään tonne kauas ja tällä alueella ei ole minkäänlaista pyyntipainetta, eli siinä on myöskin kaloja sitten. Lähdetään kattoon, tulisiko sitä kalaa. Mennään tuohon alaosille. Mä uskon, että tuolla on ainakin. Siellä on joku kalausu ja lintukin pyörii tuolla ja joku pikkukala kävi pinnassa. Kyllä siinä niin kala on tossa. Lähdetään tutkimaan ja selvittää. Kalastussäännötkin selviää netistä ja tuossa on QR-koodilla, kun luet sieltä, niin selviää säännöt ja ohjeet. Nythän täällä ei saa heittää yli 40 rammasta uistinta enää, koska sillä kuulemma kalat vaurioituu, niin se kiellettiin. Niin. Heitään sitten vähän pienempää. No ei meillä nyt niin isoja olekaan, mutta jos lohta haluaa lusikalla pyytää, niin perinteiseen tyyliin saattaa olla, että joutuu käyttämään isompaa lusikkaa. Mennään tänne alaosille. Eli tässä se kalastuskieltoalue menee käytännössä kartan mukaan tuohon kivikkoon asti, mikä tuolla on. Tämä yläosa on erityiskalastusaluetta ja tässä pätee sitten ne omat säännöt. Ja sitten kun on ne vuorottelupäivät voimassa, jos me halutaan tästä kalastaa, meidän pitää tulla veneellä tähän rantapenkkaan ja sitten me voidaan sitä veneestä heittää uistinta, mutta tästä rannalta ei saa heittää uistinta. Olkaapa tarkkoja. Mä aloitan tämmöisellä pienellä jikillä, mikä oli paikallaan. Kalastan tällä nyt ensin ja kohta katsotaan sitten mitä uistimia tuolta löytyy pakista. Tästä jos heittää tuonne pitemmälle, niin sieltähän voi tulla taimenta ja muutakin. Mutta tässä on hauet ja haavenet ja kuhat ja muut pikkukalat. Tässä särkikalat on tässä lähempänä rantaa. Kato, sieltä otti kala. Lähempää virran reunaa. Voi olla, että joudun laittaa raskaamman jikinupin tähän. Tää on aika kevyt tässä nyt ja tuossa vähän virtailee. Tuolla on varmaan 5-rammanen nuppi nyt, niin voisi laittaa kohta isomman siihen. Lämmintä on 25 astetta ja sääskiä ei ole, mutta mäkäräisiä on. Silloin kun ei ole sääskiä, niin on mäkäräisiä. En tiedä kuinka kuuma pitäisi olla. No sitten tulisi paarmoja. Se on tää kesä vähän tämmöinen. Siksi on mukava kalastaa veneestä, kun siellä ei ole noita ötököitä monestikaan. Kelaanpa tästä. Tultiin joku 10 metriä ylöspäin. Jossakin kohdalla ne haavenet on tuossa parkissa. Nyt tulee vähän isompi. Heitään tästä tuonne parikymmentä metriä ja sieltä lähdetään pomputtelemaan. Tuosta nyt on tullut pari haaventa. Tuossa oli vähän hiljaisempaa tuossa. Tuossa ei virtaa niin paljon, mutta ne on varmaan enempi tässä vielä ylempänäkin. Niin heitään tuonne ja pomputellaan siellä takaisin. Se on kyllä pohjassa. Kato, räpsäyttämällä irtos. Siellä on taas. Ai, irtos. Nyt otti uudestaan. No niin, heippa. Jos tulisi semmoista jöötiä, niin voisi ottaa ruuaksikin. Mä oon pikkuisen siinä rajalla. Jokivesi niin kylmää vielä, että jos heittää haavin tuohon jokivetteen ja sinne sumputtaa. No sieltä otti. Pitää sumppunalta haavia tai tappaa ja laittaa tuohon kellumaan, niin se kyllä pysyy hyvään. Mulla on nyt joku 10-grammanen nuppi tässä
Se lentää vähän paremmin ja menee tuonne tarpeeksi lähelle pohjaa. Venneestähän tuo olisi helppo, kun laittaisi vaan parkkiin tuohon ja onkivavalla nostelisi niitä, mutta mä ajattelin, että mennään rannalta välille. Tässä kannattaa tehdä ehkä sillä, että heittää ensin lyhyempää heittoa ja sitten heittää vasta tuonne kauas. Koska niitä voi olla tosi lähempänäkin niitä kaloja. Ja oikeastaan mitä enemmän mennään ylävirtaan tuonne lähemmäs tuota uomaa tai virtaa, kovempaa virtaa, niin sitä lähempänä rantaa ne on ne kalat. Kun tässä menee tuo päävirta, niin se on aika kaukana tuolla. Siirrytään pikkuhiljaa ylöspäin ja löydetään sitten lähempää rantaa ne ahvenet. Oon mä kuullut tästä kilosia tulee, mutta älkää kerrota kellekään. Helppohan se olisi venneellä, kun ajaisi tuo just virrareunaan parkkiin. Ei tarvitsisi vettää tätä tyhjää ollenkaan täältä. Tehdään se vaikka ensi kerralla semmonen testi. Tullaan soutuvenneellä tuohon. Nyt siellä on kyllä jotakin roskaa. Oho. Kato. Sieltä tulikin uistin. Tää olikin hyvä. Siiman pätkä ja Balzer Colonel, tämmönen lippa, lohilippa. Ei oo pahasti ruosteessa, ei oo kovin monta vuotta ollut tuolla. Ja perukekki saatiin vielä tästä. Siima leikataan tuosta ja mä puotan tän tuonne ja tämä menee roskiin. Tuolla rannassa on roskiksi ja kannattaa viedä ne sinne lähtiessä. Kokeillaan vielä tästä muutama heitto. Annetaan rohkeasti mennä vaan pohjaisilla, että siellä alkaa pomppia siellä. Siellä ne ahvenetkin on. Siinä on vaan se riski, että niitä jää pohjaan noita uistimia, mutta se pitää tehdä sillä, että heti kun se ottaa pohjaa, niin nostaa. Eli ei anna maata se siellä, vaan saman tien nostaa, kun se vähän kolahtaa. Siirrytäänpä ylöspäin joku vaikka 10 metriä. Tässä on kiva, kun täällä on nämä penkit. Hyvät penkit, missä istua. Tietenkin sitten jos merivesi nousee, niin tässä ei ole niin hyvä istua, mutta no tuolla kauempana ei ole tämmöisiä penkkejä. Mukava istuskella ja kalastaa. Tästähän niin kuin näkyy, siinä käy koko ajan pinnassa kallaa tuossa. Onkiahan tässä aina saa. Aina voi mato-ongella pyytää. Niin tästä varmasti mato-ongellakin saa kallaa. Joskus tullut kommentti, että virtaveessä ei saa onkia, mutta tää on ELY-keskukselta haettu tähän poikkeuslupa ja sillä luvalla on menty vuosikaudet ja mennään edelleenkin. Merialueet alkaa, tuon sillan alapuolelta alkaa merialue ja sillä saa kalastaa aina. Ei ole rauhoituksia. Tää on vähän tämmönen jokisuisto aika lähellä merta, niin ei varsinaisesti ole koskialue eikä virtavesi, vaikka vesi virtaa. Kyllähän meressäkin virtaa vesi, mutta ei silti ole virtavesi. Mutta Suomessa merivirrat on aika pientä verrattuna Norjaan. Sitä ei moni ajattelekaan, että kuinka pientä se on. Sieltä. Kyllä tässä kaloja on. En ole varmaan ihan tuntia vielä kalastanut ja onko näitä kohta 10 tullut. Tulee kala. Nätti kesäahven. Se ei tiedä kuinka isoja ahvenia siellä on tuolla virran reunassa, mutta tämmösiä lisää. Täällä tuntuu, että täällä saattaa olla kuule mäti vielä mahassa. Se oli sen verran pyöriä tuo, että tähän aikaan vuodesta, kun ne just alkaa kutemaan, niin tuo liha ei ole mitään parasta mahdollista. Mut koko ajan, kun on menty ylöspäin lähemmäs tuota virtaa, niin aina vähän isompia ahvenia. Pitäisikö tästä siirtyä taas 10 tai jopa 20 metriä. Mennäänpä taas vähän tuonne eteenpäin. Siinä on tuo virran reuna. Siinä on semmonen jono ahvenia. Ne on suurin piirtein tuossa virran reunassa, en tiedä millä leveydellä ne on, mutta pääosa kaloista tulee koko ajan tuolta. Ja sitten välillä jos tuolla kauempaa saa tärpin. Ja sitten tulee uusi tärppi ja sitten kolmas tärppi tulee, että se ottaa lähempää tästä rantaa. Eli se käy yrittämässä ja se seurailee tänne rantaan asti. Eli tuo virran reuna on se, missä ne kalat on. Ja
siitä se pitää yrittää kalastaa niitä. Mennäänpä nyt tuonne parikymmentä metriä suoraan ylöspäin. Mulla on aina tässä paikanvaihdossa se murhe tai semmonen epätietoisuus, että pitäisikö kalastaa vielä tässä, jos tästä saisi jonkun kalan. Että jos mä menen eteenpäin, niin tuleeko siellä huonompia paikkoja. Sitten toisaalta kun tästä nyt ei tullut, kun tuo äsken tuli muutama tyhjä heitto, niin ei ole järkeä heittää samaan kohtaan. Niin se on vähän semmoinen tasapainottelu aina. Ja sitten kenelläkään ei ole vastausta siihen, että kannattaako vaihtaa paikkaa. Mutta käytännössä kannattaa vaihtaa, koska mitä useammalle kalalle sä päivän aikana näytät sitä sun uistinta, niin sitä enemmän sä saat kaloja. Se kannattaa muistaa. Eli jos kaloista vaikka puolet on syönnillään ja sä yrität kalastaa koko ajan jotakin ahventa, mikä ei ole yhtään kiinnostunut sun uistimesta, niin silloin se saaminen voi olla vaikeaa. Kannattaa vaihtaa paikkaa. Ja tässä me nyt ollaan ehkä puolivälissä tätä toista suoraa. Tässä on tämmöisiä suoria, missä on veneitä. Tuossa tulee tuo kulmaus, missä kääntyy tämä ranta vähän niin kuin toiseen suuntaan, niin me ollaan sen alemman suoran puolivälissä suurin piirtein. Jatketaanpa tästä. Vielä tulee kaloja. Katsotaanpa tuolta kauempaa heitää uudestaan. Risuja. Kato ihan tosta. Se tuli vissiin perässä pitemmän aikaa. Taas. Ihan tosta virran reunasta. Mä vaihan keviämän jikinupiin, koska tuo menee pohjaan aika äkkiä. Jos ne on nyt ihan tuossa lähellä, niin turha heittää isolla nupilla. Tuosta kokeillaan vielä. Oho! Sieltä. Maiti lentää vaan. Se on kutu lähellä, mutta kuin lähellä, niin en tiedä. Varmaan sitten kun tää video on julkaistu, niin aikaa on kulunut ehkä viikko. Mutta ei välttämättä paljon enempää. Samasta paikkaa ne kalat pitäisi löytyä silloinkin. Sieltä otti ahven. Periaatteessa tästä kulmasta on hyvä kalastaa tuota virran reunaa. Kun se tulee justiinsa tässä sillä, että se lähtee tosta vähän niin kuin tuonne päin. Sitä olin sanomassa, että helppo kalastaa se reuna. Mutta sitten jos ottaa kalaa kauempaa, niin sitä joutuu hinaamaan niin kaukaa. Tästä nyt on tullut ahventa jonkin verran. Meni tuossa varmaan puoli tuntia ainakin höpötellessä kalajuttuja, mutta se on aina kiva, kun ihmiset tulee jutulle, niin minä en kyllä mene kenellekään juttele, minä olen niin epäsosiaalinen. Mutta tuosta alaspäin, siitä tuli hyvin ahvenia ja kesällä tulee varmasti vielä paremmin, kun ne on kutenut ne kalat ja ne alkaa kunnolla syömään. Ja silloin ne on tuolla pohjan tuntumassa, mutta jos uistin tulee, niin ne nousee sieltä ja käy ottaan kiinni. Ja nythän ne on vähän sillä, että kutu on tulossa ja on vähän siinä tässä vielä. Ilta-aikaa ja aikaisemmin aamulla ja muuten, niin kuha on aktiivisempaa tässä hämäräaikaa ja väittäisin, että kuhiakin saattaisi tulla. Ainakin uistelemalla on tästä tullut, niin eiköhän voisi uistimellakin saa. Sitten me lähdetään tästä ylöspäin. Mennään tuonne yläpaikoille. Eli tässä tää virta alkaa koventua ja tuosta vielä olisi voinut ehkä joku ahven tulla, mutta mä ajattelin, että mä käyn siellä ylhäällä kokeilee. Mutta mulla alkaa päässä särkeä pikkuhiljaa. Täällä on hellettä semmonen 27 se ennusteli. En tiedä mikä on lukema, mutta kun ei kauheasti ole tullut muuta kuin kahvia juotua tänään, niin käydään autolta hakkeen vettä ja siirretään auto tuolta alhaalta tuonne ylös ja kalastellaan sitä siellä. Nyt ollaan tässä yläpaikalla, eli tosta alkaa venepaikat ja tähän jää semmonen poukama tähän. Siitä voi tulla ahventa ja vähän kaikenlaista kalaa. Aletaan jikillä pyytään tuosta ja kokeillaan saada tuonne lähelle pohjaa tuo jiki ja katsotaan, että olisiko siellä sitten kaloja. Eli tää on vähän niinku viimeinen tämän rannan paikka tässä ja sitten tästä ylöspäin niin alkaa tuo ränni ja siellä ei taisi ole mitään. Tai se on tämmönen pikku poukama.
Lähdetään kokeilemaan. Kato, siellä otti. Heti oli joku kala siellä. Ahven. Ei kulhi. No liian ahven. Tähän ihan tämmönen lyhyt heitto. 10 metriä. Ja se annetaan mennä pohoon ja jos sieltä otti. Oho, irtosi. Irtosika. Joka kerta meinaa jäädä johonkin kiinni. Sitten ei jääkään. Ja sitten, ai. Sitten tulee ahven. Ottaa vähän pienemmän nupin. Tässä on tämmönen hylly nyt. Olisiko se joku metri vettä, niin sen päällä on nuo ahvenet. Siellä tuli suusta tommonen norssi. Sieltä otti. En tiedä onko ne isommat tuolla syvällä sitten tai missä ne onkaan. Sieltä otti. Kyllä siinä on niitä kaloja. Mennäänpä ihan tähän, heitän tuohon pari metrin päähän. Sieltä otti jostakin. Laitetaan vapaan verran siimaa ulos ja lasketaan tuohon. Ei tarvitse kauas heittää, kun tuosta virran reunasta vaan nostelee. Oi, irtosi. Välillä tommosia hyvän kokoisia tulee. Tai en mä tiedä, mitä nyt. 200-300 rammasia. Ei mitään isoja oikeesti. Siellä on kala. Miksi ei pysy? Koko ajan käy yrittää. Mä mietin, että voitais kokeilla pikkuvaapulla seuraavaksi. Hittaasti uitaan tuossa virran reunassa ja katsotaan mitä sieltä sitten tulisi. Tästä on hyvin tullut ahven. En ole ikinä jikannut tässä tai ahaventa pyytänyt. Tämäkin on mulle ihan uusi paikka. Mä oon jotenkin puntilla tästä kalastunut jonkun lohen ja kuhankin saanut, mutta ahventa en oo saanut enkä kyllä yrittänytkään. Aina löytyy uusia paikkoja. Sieltä vielä. Tässäpä oli testireissu tänne ahvenen jikauksen merkeissä. En koskaan ole tässä jikannut ahventa. Ehkä kuhaa on jikannut sen verran joskus, että 10 kertaa on heittänyt kuhajikiä tuonne. Eli tosi vähän on sitä tullut pyydettyä. Ja kyllä sitä kalapaikkaa löytyy. Tämmöisiä rantakalastusvideoita on pyydetty ja tässä nyt teille tällainen. Olkaapa hyvät. Ja ei muuta kuin sinne kalastamaan. Ja kaikki rantakalapaikat ei ole tuolla Kuusasaaren puolella, vaan myöskin täältä pohjoispuolen jokia löytyy. Eli tää on niinku Merijalin puoli. En tiedä mistä se nimi tulee, mutta mistään kartasta sä et löydä tekstiä Merijali. Mutta sillä nimellä tästä puhutaan. Oikeastaan mä sanoisin ehkä Tuiran puoli. Mutta mä lähden kotiin päin. Ensi kerralla kalastellaan jotakin muuta jossakin muualla. Tai sitten voidaan kalastaa täälläkin. Eihän sitä koskaan tiedä. Tuolta me voitais Kuusasaaren puoleltakin etsiä kalapaikkoja. Tässä oli helppo pyytää tuo virran reuna, kun virta kiertää niin läheltä tätä rantaa tässä. Ei muuta kuin lähtekähän kalalle. Ja hyvät kesälomat kaikille, kellä on semmosia lomia. Mulla ei ole kesälomia. Eikä ole joululomia, eikä ole mitään muutakaan lomia. Tai on mulla, jos mä haluan, mutta jos mulla olisi kesälomaa, niin mä lähtisin kalalle, niin sehän on sama kalastaa, vaikka ei olekaan lomia. Mä lähden ajellen kotia päin ja se lupasi tänään sajeetta. Pilvet on sen näköiset tuolla, että kyllä saattaa tänään vähän sajeellakin tuolta. En tiedä. Ei haittaa vaikka vähän sateellis, paitsi sitten tulee kyllä sääskiä tosi paljon. Mut palataan ensi viikolla
ensi viikolla kuin ensi kerralla. Tietenkin mä en tiedä, jos tää tulee sunnuntaina, niin joo ensi viikolla, mutta jos on joku toinen päivä, niin samalla viikolla. En tiedä. Palataan, kiitoksia, moi!